Haluatko Peikku puuroa vai muroja? Muroja. Moi YouTube. Tää pitäis homma hoitua, hä? Ton tilalle tulee sitten toi setti. Saavuin työpaikalle. Asiakas on matkalla hakemassa tätä autoa. Tää tosiaan tuli viime perjantaina ja myytiin samana päivänä. Tosi hyvä kuntoinen Toyota Crown Estate 1.7 GT turbokoneella. Laitetaan tosta asiakkaalle vähän bissee mukaan. Ei siis ajon aikana ei saa juoda, mutta sitten himassa fiilistellä. Sitten vähän JDM-lätsää tosta. Noin. On se hieno. Mä oon tällaisesta tehnyt myös koeajovideon. Löytyy sieltä jostain videoiden seosta. Semmonen. Hoidan ton auton paperihommat valmiiksi. Ja sit kun asiakas tulee, niin sit se vaan nappaa sen tosta messiin. Nyt lähti Kraavni asiakkaan matkaa ja ei muuta kuin turvallista kotimatkaa. Sinne meni. Siihen jätettiin ihan merkitkin maahan. Kun JDM on kaiken näköisiä, niin mitäs mieltä tuotte tällaisesta? Siinä on kyllä sitä omaa persoonaa kyllä autossa, että semmonen vehe. Kaikki on mahdollista. Nyt mä lähden hakemaan chaseria tuolta leimalta, sit se on rundilta valmis. Se on valmis luovutettavaksi asiakkaalle. Tiistaina olisi luovutus, tulee toi kuljetusfirma viemään sen sitten tonne Seinäjoesta vähän eteenpäin asiakkaalle himaan asti. Mut ei siinä, mä menen nyt hakemaan, niin palataan kohta puoli. Nyt on saatu haettu leimalta ja tosiaan vielä pesun kautta sitten luovutusta vaille. Tiistaina sitten se noukitaan kyytiin. Mä ajattelin, kun tuossa myöhemmin illalla menee jonnekin ajelle, että tuonne Vantaalle päin, niin mä voisin totta kai pestää SMX tässä välissä. Ei se nyt kauhean likainen oo, mutta tuossa kun oli vähän märkää, niin kyllä se jonkun verran silti. Nyt se on aika lailla pesty ja tosiaan mä ajattelin, että vanteisiin voisi laittaa jonkinnäköistä suojaa, vetkouttia. Tää on sumutettavaa pinnotetta. Autohoitokauppa myy tätä kyseistä tuotetta. Tää käy siis ihan maalipinnalle ja teippipinnalle, että siinä mielessä hyvä ja helppo käsitellä. Mä oon erityisesti Breviksen suhteen käytin tätä. Tää levitetään tosiaan märälle pinnalle ja sit vaan huuhtaistaan tuolla painepesurilla, niin sit siinä on pinnotus valmiina. Hyvin valuu vedet veke. Totta kai kahviikin pitää välillä nauttia. Kello rupeaa lähenee 3. 3 tulee sitten toi Honda. Siihen laitetaan sitten sitä takaputkea. Katsotaan, että minkälainen saadaan aikaiseksi. Yritetään tuoda vähän sitä JD-blukia siihenkin. Mitäs fiilaatte? Musta on makeet, että Jussikin fiilaa tästä JDM-tyylistä, haluaa tuoda sitä myös omaakin autoa. Ja tosi makeet, että uskaltaa lähteä niin toteuttaa niitä, ettei jos sille pilataan klassikkoims. Mä lähden tästä pikkuhiljaa liikkuu, vähän on nälkä, mä menen jonnekin syömään ja ihmetellään sitten. Kävin hakee vähän patonkia ja tehoa. Eiköhän näillä päästä alkuun. Ja mä lähden sitten kruisailemaan. Kyselen, että missä päin toi Miro menee. Eli tää Kube-asiakas. Eli nykyään tuttu.
Tatu, kenelle me tuossa muutama video sitten niitä vanteita ihmeteltiin ja näin. Mutta mä menen nyt pyörii tonne Vantaalle päin ja katsotaan, mitä ihmeellistä siellä tänään voisi löytyä. Heti paljon paremman näköinen. Nyt on ledi. Siellä oli siis tosiaan yksi parkkipolti pimeänä, niin mä olin huomannut sen aikaisemmin, niin päätin vaihtaa nyt saman tien. Jääpä lähes lentoon. Tää on kova. Pitäisi mehustelee vanteita. Etupenkin tekee varmaan parhaiten, saat siis yli. Oi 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 oi. Vittu on hienon näköiset. Anteeksi, on hienon näköiset. Nice. Nää kyseiset vanteet menee siis tohon autoon. Tuo auto on ottanut jo alusta sarjaa jo tovisen ajan. Pikkuhiljaa varmaan sekin rupeaa tulemaan, niin saa sitten näyttävän näköisen siitäkin. Tultiin nyt pikaseen lataa vähän kamera-akkuun, että saadaan tosta illasta jotain settiä vielä otettua. Vedetään kahvit naamaa ja lähdetään sitten ajelemaan vähän taas tuonne Vantaalle päin. Akku on ladattu hieman ja kahvia vedetty naamaa. Nyt lähdetään taas vähän ajelemaan tonne backiin. Yllättävän paljon jengiä. Katsotaan, jos saatais jotain hienoja autoja vielä tälle päivälle ja sit vois lähteä himaa päin.
Mä tulin just himaa ja tosiaan tää päivä oli aika pitkälti tämmönen autopainotteinen ja huomenna mä oon sitten Benkun kanssa. Inka menee aamulla töihin. Inka ja Benkku tällä hetkellä nukkuu, niin mä menen sisälle hampaiden pesuja kautta ja sit vaan suoraan nukkumaan. Mut tää My Day-pätkä oli tämmönen. Tää oli mun ensimmäinen tällainen kokonaisuudessaan. Toivottavasti dikkasitte. Me palataan taas ensi kerralla ja se on tällä kertaa morjes.